moikka kaikille. Täällä mikin toiselta puolelta löytyy meikälän eli Santeri ja minä eli Henri. Ja Veetu, maanantaina 25-vuotias miehen alku. Oikeesti? Ei ja... uskois. Ei aika. Ei uskois. Mm -hmm. <laughs> niin, niin aika sairasta. Näin voisi sanoa varmaan meistä jokaisesta. Mutta tervetuloa kuuntelee kattoo Mindset-podcastia kolmosella, koska ja jos meistä ei tämän jakson jälkeen kuulu mitään, niin meillä on tässä jaksossa nyt tämmöinen erikoisjuttu, että Santeri on laittanut tähän pöydälle kynttilät, niin jos ne kynttilät kaatuu ja syttyy tulipalo ja meistä ei enää ikinä kuule, niin te tiedätte, mistä se johtuu. Me voitaisiin lopettaa jakso vaan pränkille silleen, että mä kaadan toi kaikki, ei! Ja sit se katkee kesken. Sitten me vaan podcastin tekeminen. Ja päivitetään äijät, go, mistä go, me go. puhutaan tänään? Eiks ollut Meillä, meillähän oli vähän niin kuin aihe tuolla listattuna. Me oltiin niin tehokkaita joskus viime vuonna <laughs> oltu, että me oltiin listattu joku 12 ai... No me jotain kymmenen aihetta. Joo, jotain 9 <laughs> yh taisella. Jep, ja nyt me katseltiin sit sitä aihetta, joka oli jotain yrittäjyys ja itsensä löytäminen jne. Ja sitten päätettiin heittää se roskiin, koska me ollaan puhuttu ihan hemmetisti siitä ohi menneen muiden jaksojen aikana. Niin päädyttiin nyt tämmöiseen äh, Paskan jakso on niin sanotusti, Silloin. mutta aiheena kesää eli ei ainakaan paska aihe, mutta aihe, mistä voi jauhaa. Niin ja otetaan sitä yrittäjyyden alkua ihan, ihan lyhyesti tohon tähän alkuun. Niin. Kuka? Ei, otetaan vaan. <laughs> kuka <otetaan> va <laughs> kuka haluaa aloittaa, käy nopeasti läpi vaikka, että minkälainen se yrittämisen aloitus oli, kun me kaikki ollaan ilmeisesti yrittäjiä ja kukaan mm. meistä ei ole onnistuja, niin miten se... Miten, miten teistä tuli niin yrittäjä jotenkin lyhyesti? Oli vähän hauska, että aasin sillä, että nyt on aiheena kesä sit. Ja puhutaan vähän yrittäjyydestä. No niin miten no, teidän yrittäjyys oli vitsi, <laughs> Just ennen kuin nämä mikkiit meni päälle, niin sovittiin just tässä yhteisesti, että joo, jutellaan alku yrittäjyydestä ja sitten kesästä. Ja Santeri vaan suoraan heti, joo, heitetään tätä yrittäjyys roskea, tätä pelkkä kesää. joo. <laughs> <laughs> Paktyöt. No, mä voin siis vaikka sanoa vaan lyhyesti siis, Mä on kevyt yrittäjä, että mä en ole niinku oikein iso yrittäjäpoika, että mä oon niinku tämmönen kevyt Joo, ja no mä lähdin vaan niinku, se jossain vaiheessa tuli silleen, että Santunkaan mietittiin, että mä alkaisin tekemään Santu, Santulle niin töitä, editointihommia ja kuvausta, ja sit se oli vaan niinku fiksu vaihtoehto, että mä alan yrittäjäksi siinä vaiheessa, ja se oikeastaan tuli siinä mielessä aika luonnollisesti ja kivuttomasti, ja just kun mä oon kevyt yrittäjä, niin ei sinne nyt kyllä. Se oli aika kivuton prosessi loppuun se mulle. No kerro sitten prosessista. Mä en tiedä itse kevyt yrittäjyydestä mitään. Miten se eroaa normi vaikka toiminimi yrittäjästä? Tai miten sä saat se homman niin alkuun. alku? No on jo hyviä kysymyksiä, mun varmaan pitäisi tietää, mutta siis kun mä oon <coughs> vähän niinku <kuin> mennyt aalto <coughs> mukavana, mä oon tässä silleen, että juu juu, mennään tonne ja mennään tonne. Ja siis mä käytän iten niinku, mä oon käyttänyt UK ja laskuttamo on niin kuin itse mun kevyytyrittäjä niin <coughs> Onko on sulla y-tunnus? ei oo niin y-tunnus. Jos mä nyt oikein oon ymmärtänyt, niin se on niinku, että mä toimin laskuttamo y-tunnuksen alla kaiketi. Mun okay. mielestä se on jotenkin silleen, että eikö OP kevyt sitten niin kuin oma y-tunnus? Joo, siis mäkin ollut kevyt yrittäjä niin pari vuotta ja mullekin jää jotkut asiat silti vähän kysymysmerkiksi, mm. kun se on jotenkin tavallaan oudolla rajalla siinä yrittäjyyden ja palkan palkansaajan vähän niin välissä. Se on väliin Niin, mutta se on hyvä paikka aloittaa, kyllä mulla oli itsellä kautta. Ja vaikka this is not sponsored, niin suosittelisin kyllä OPta, niin kun, on kuullut su sulta niin kuin laskuttamasta UKsta, mm. niin OP on vaikuttanut kaikista helpoimmalta. Mutta mä en ole niin kuin ihan varma, mitä netissä lukee, mutta mun silmä ei korvaan, niin miten se kevyt yrittäjyys eroaa. Mikä niin yrittäjyydessä, jos ei op lasketa, niin sulla ei ole Y-tunnusta ja sä laskutat just tavallaan, silleen, että se raha menee sit sinne niin laskuttajan eli laskuttama tai ukon tilille ja sitten sitä kautta mm. se tulee sun tilille ja sit Joo. veroprosentin kautta sitä verotetaan ottaa komissiota välistä. Mm. Ja siinä sä oot vähän niin kuin, sä saat periaatteessa palkan laskuttamalla. Kyllä, joo. Mutta OP mun mielestä eroo silleen, että vaikka sielläkin sehän ei tule ikinä OPn kautta myöskään sun tilille suoraan, vaan se menee OPn tilin kautta, eli niissä laskuissa on se OPn tili, joo. Niin sulla on Y-tunnus. Eli se ero siitä, että sulla on Y-tunnus, mutta mä en tiedä sit vaikka, miten se vaikuttaa just tukiin, että lasketaanko sut mä vähän niin kuin vakavemmin yrittäjäksi, jos sulla on Y-tunnus. Mä oot silti kevyyt yrittäjä, koska se ei ole toiminimi eikä OY tai muu vastaava, se on vähän niin kuin harmaalla rajalla. Erittäin toimiva ratkaisu kyllä ja mä en siis halunnut heittää kokonaista sitä yrittäjyyttä roskiin. Mä että, niinku, että yhdistetään kesän fiilistely niinku, ja sitten siinä samalla tulee vähän yrittäjyyttä. Vaikka miettii, että kohta on kesää ja mitä on tullut tehtyä ja kuinka paljon tekee. Sitten saat vaan heti suoraan veeta, että no niin ja nyt yrittäjyys, mistä polku alkoi. <laughs> sen takia mä heitin sen. se. se. Mm. Miten mites Veetulla lähti sitten? Mm. No mä en ole kevyt yrittäjä, mä oon varmasti semmoinen painavampi yrittäjä. Niin tota, Meek mulla, boy. mulla on toiminimi. Mä laitoin sen silloin, kun mä muutin tota meemitaloon pari vuotta sitten, niin siinä samalla laitoin sen pystyyn. Öö, mulla se prosessi oli aika hankala, kun mä hain siihen starttirahaa alussa ja noin meidän mutkikkaverit teki starttirahaa. Muut sai kaikki helposti, mutta mulla se jotenkin se prosessi oli kyllä tosi, tosi tuskainen okay. homma. Että mä hain sitä eka niin kun Jyväskylästä ja sitten kun mä muutin hämeen öö, Hämeenlinnaan, niin sitten se mun käsittely vietiin sinne ja sitten siellä oli semmoinen TE-toimistoukko, joka vastasi sitä mulle, jonka kanssa meillä ei oikein sävelet synkannu. Se vaati multa niin kun ihan sikana kaikkea tietoja ja kaikkea ekstraa, mitä noi kukaan muu ei tarvinnut ja joutui tekemään niin kun kaiken, kaiken aikalla sille itse ja sitten se laittoi mut vielä TE-toimiston semmoiselle niin yrittäjyyskurssille, minkä mä ajattelin, että oli ihan hyvää mutta sitten loppujen lopuksi täytyy sanoa, että siitä ei ollut kyllä siitä ei ollut mitään hyötyä ja nyt mun täytyy vielä tunnustaa semmoinen juttu, että se oli ihanaa, että silloin oli korona, koska ö, niitä, sitä ei tarvinnut käydä paikan päällä siellä <coughs> <te> toimistolla vaan <coughs> <coughs> se oli etänä niin, ja mä huomasin aika nopeasti, että siellä on niinku, että mä en saa sitä jutusta mitään irti, että se on aika huonosti järjestetty kurssi. Niin mä olin siellä etänä, läppäri sängyllä ja pelasin pleikkariä. <tum> <tum> Okei, okay, on siis Veetun yrittäjän polku. <tum> <tum> sitten niin. sit mä kuitenkin sain käytyä sen kurssi ja sitten oli vielä sen kurssin jälkeen, niinku, että haluisit tulla, että sä olit niin pro-tyyppi, että <tum> <tum> haluisit tulla kertoa meille markkinoinnista noihin meidän seuraaviin kursseihin. <tum> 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 en mä sitten lähtenyt, kun se oli vähän, vähän kuivaa hommaa. Yeah. Se, ja Siinä käytiin niin ympäripyörässä yrittäjyyttä ja silleen vanhanaikaisesti, että mulle, mulle, mä en saanut sieltä oikein mitään kikkoja tasku, mutta tuli vaan käytöön tuommoinen mm. ja näin poispäin. Ja sitten loppujen lopuksi, vaikka mä joudun tekemään työn, mitä meidän muut talon asukkaat sen starttirahan eteen, niin mä loppujen lopuksi sain sen, niin se starttiraha oli ainakin mulle yrittäjän aika iso ja hyvä mm. tuki sitten loppujen lopuksi, että sillä pystyy pysty sitten niinku mahdollista tänne, pysty lähteä yrittäjäksi. Mm, se on kyllä tosi hyvä. Ja sitten pakko kertoa vielä tähän semmoinen hessu juttu, että kun tätä ö, starttirahaa myönnetään niin kun, ö, puoleksi vuodeksi kerrallaan ja sitten puolen vuoden päästä sä voit hakea siihen jatkoa, niin ö, mulla kaikki kaverit, ketkä haki myös starttirahaa samoihin aikoihin, niin mä olin koko porukasta ainut, joka muisti hakea siihen sen jatkon, sen seuraavan puol vuotta. Ja mulla kävi niin hyvä tuuri, että oli vielä korona, niin mä sain sitä vielä niinku kuusi kuukautta sitten se selkä lisää, lisää, eli yhteensä puolitoista vuotta, niin se oli mm. aika hyvä keissi. Loppu viime syksynä sen starttirahan saanti. Joo, se on kyllä hyvä. Ja, on... niin, ja sitten se itse yrityksen tota perustaminen, niin se nyt oli aika helppo keissi kuitenkin loppujen lopuksi. Joo. Se on aika työmaa se starttirahan hakeminen. Mäkin sitä, <laughs> mä yritin sitä silloin hakea ja sit se vaan jäi kesken, koska siis mun keskittyminen ei vaan riittänyt siihen niin kuin kaikkiin niihin sivuihin ja laskuihin ja kaavoihin ja kaiken maailman paskat. Ja sit mä en jotenkin vaan jaksanut. Mä, yritin, mä tein ne kaikki hakemukset ja laput ja sit se vaan jäi kesken, koska mulla loppu motivaatio ihan täysin ja mä totesin, että vitut. Joo, se... pitänyt kyllä tehdä, koska se on oikeasti tosi vörtti. Mm, mutta se on kyllä semmoinen öö, työläsprosessi niin sanotusti. Joo, ja siinä kyllä niinku, että jos joku kuuntelija, katsoja meinaa niin miettiä, että hakee sitä, niin kannattaa hakea ja kannattaa pyytää apua siihen oikeasti joltain, niin että saa tehtyä se oikein, koska se on ihan hiton vaikea. Ja, ja se on silleen, että sä pystyt vain kerran <tuh> laittamaan sen hakemuksen <tuh> menemään ja sitten kun se kerran on siellä menemässä, niin jos sä teet se ekalla kerralla huonosti ja se hylätään, niin sä et saa mitään second kuin, se niin Mutta on näitä, ö, Tampereella ainakin toimii tämmöinen ensimetri ja täällä Jyväskylässäkin jotain semmoisia... Niin varmaan kunnan alla toimivia tämmöisiä, on niin kuin, mitkä Ei, mutta mitkä yksi lähti ainakin just kun mä Joo. hain sitä niin joku lähti. vuosi vai kaksi. Joo, mitkä niin kuin auttaa siinä hakuprosessissa että ne tietää vähän että mitä se te <puh> toimisto joka sitä starttirahaa myöntää niin mitä se haluaa niinku niissä papereissa lukee. Jep. Se on kyllä oma työmaa. kyllä siihen apua saa paljon. Mitä, mitä mieltä te olette? Onko Suomessa vähän semmoinen meininki? Musta tuntuu ainakin, että mun hirveän moni kaveri, joka voisi laittaa yrityksen, niistä niin kuitenkin pelkää sitä yrityssanaa tai silleen, että on mm. niin hirveän vaikeaa tälle, vaikka oikeasti ihan jos sä teet, niin kuin mitä mäkin teen, niin ihan sikavörtti, että on se yritys, niin saa esim. kaikkia firman kuluja laitettua niin kuin firman piikkiin, koska mä tiedän semmoisia tubeatteja, ketkä tienaa varmasti enemmän kuin mä, ja silti ne tekee vieläkin verokortilla. Niinku, että niille ei ole yritystä, niin sinne ei ole mitään järkeä. Mm. Riippuu varmaan paljon siitä <köh> tilanteesta, että missä on, että ainakin mulla paljon lähipiiristä on joko vaikka sit yrittäjä tai sit vaan on opiskelija tai palkansa. Et mulla ei kyllä hirveästi sellaisia tuttuja ole, jotka niinku voisi edes miettiä sitä, että siirtyisi suoraan yrittäjäksi. Mm. Tai niinku, meinaan siis sitä, että heillä ei ole tiedätkö, niin kun semmoista työtä, jonka vois laskuttaa myös järkevästi niinku yrittäjänä, että moni, jos on palkkaduunissa vaikka opiskeluiden ohella, niin kuin moni opiskelee kavereista tällä hetkellä, niin sit siinä ei mitään järkeä laskuttaa, koska se olisi vaan huonompi niille, kun mm -hmm. ei tulisi työntekijä etuja ja näin, että sulla varmasti on enemmän porukassa, niinku, tai lähipiirissä sulla veetu semmosia tyyppejä, niin. jotka vähän niin siinä, Et voi vähän tehdä niin tehdä jommankumman kautta, mutta en mä tiedä, kyllä musta, mä ainakin kuullut paljon semmoista niinku kommenttia jotenkin, käytetty paljon sanaa rohkeus ja siitä jotenkin, että uskaltaa niin niin kuin yrittäjyydestä. Onhan se sillee, niin kuin riskimpi ratkaisu kuin olla palkansaajana, mutta sillee, että en, en ole muuten kyllä huomannut muuten kuin kommenteista. Mm. Mä, niin kuin, että ei, ei ole siis ketään kaveria, joka suoraan haluaisi, mutta sitten ei vaan uskalla, että olisi idea ja ei uskalla, vaan ei ole ehkä ollut, vaan ainakaan lähipiirissä niin paljon sitten, niin kuin ideoita, mitä lähteä toteuttamaan. Mm. Tai jos on lähtenyt niin sitten vaan suoraan on se. Niin, Erittäin. mä ainakin haluaisin nähdä enemmän Suomessa sitä, että vaikka olisi opiskelija tai palkkaduunissa, niin jengi kehittelisi jotain omia pieniä sivuprokkiksia tai ideoita ja lähtisi niin kuin harjoittelemaan yrittäjyyttä. Että voihan sitä alkaa harjoittelemaan aluksi ja monella se lähteekin niin pienessä mittakaavassa aikaan. Mm. Vaikka mitä Suomessa on ne yhdet jätkät TikTokissa, ketkä tekee niitä linnunpönttöjä, niin kuin, että ne perusti linnunpöntörakennusyrityksiä ja sitten ne jotenkin sai TikTokissa hulluisti näkyvyyttä, niin ne pääsitte mun mielestä johonkin uutisiinkin ja kaikki, että ne junnut tekee <höhö> Nyt Neksi niillä on tilauksia, <höhö> niillä oli just siinä lehtijutussa, että niillä on tilauksia nyt koko kesäksi, että ne Mitä vaan tää Niin ihan hullun että kyllä tommoset niin nuoretkin ja kuka vaan mun mielestä voi lähteä yrittäjäksi, sitten ei sen idean välttämättä aina tarvi olla niin crazy tai sille että niin. Pystyy pienessä mittakaavassa lähtee harjoittelemaan, koska sit sä oot kuitenkin ekaa kertaa, sulla on oma yritys, niin se auttaa jo, että sä alat ymmärtää sitä hommasta jotain. Niin sit jos sä myöhemmin laitat NS oikein yrityksen, niin kyllä se helpottaa sit, että sä oot vähän niin kuin harjoitellut sitä. Jep. Se on ihan totta. Jep. Ainakin mun kohdalla se, kun te kysyitte viime jaksossa jotenkin, että tiesinkö, että musta tulee yrittäjä, niin silloinhan mä en tiennyt, vaan se tuli just enemmän sitä kautta, että on joku juttu, mitä mä osaan jotenkin tehdä, haluan osata tehdä paremmin ja näin potentiaali, että siitä voi pyytää rahaa ja että se on semmoinen, minkä voi aina tehdä omaa toimisesti. Eli mm. Eli mennä omaa toimisesti silleen, että tulee käytännössä vain se työ mun kautta, että siinä ei tarvi olla missään töissä, vaan joku voi ostaa suoraan multa sen palvelu. Niin mun, mun reitti sitten oli just niin kuin varmaan niin kuin niillä linnunpönttötyypeilläkin, en mä tiedä voiko verrata, kun mä en tiedä koko storya, mutta vähän niin kuin, että eka on huomaa sen niin kuin, niin kysynnän, ja sitten sen kysynnä yhdistettynä siihen omaan taitoon, siihen mitä osaa tehdä tai mitä haluaa tehdä, ja sitten tavallaan sitä kautta, eikä sille, että ei, ei niinpä, että haluan olla yrittäjä, mitä mä voisin tehdä, että mä voisin olla yrittäjä. Niin, kyllä. Et varmasti just se oma jutun löytäminen ja se inspiraatio johonkin asiaan, niin ehkä joo, olisi, toivottavasti joku voisi inspiroitua tämän jakson kautta, vaikka silleen, että olisi hyvä tekee vaikka jotain koruja tai vaatteita tai hiuksia kampaina tehnyt kavereille, mutta nyt haluaisin tehdä vaikka yrittäjänä. Niin Ei. Olisi kiva, jos joku inspiroitu. Sitä me puhuttiin joskus, että olisi niin kuin kiva, että joku näitä kuunnellessa niin voisi saada jotain semmoista niin, niin lähti, idean tulo. liekkiä. Ja tästä päästäänkin hyvällä aasin sillalla. Mulla ainakin usein silleen heti, kun alkaa paistaa aurinko ja tulee valosampaa, niin mulla tulee super olo. Mm. Niin kuin huomattavasti inspiroituneempi ja idearikkaampi olo. Kun vaikka talvella. Niin mitäs nyt, minkälainen fiilis teillä on ollut, kun on tullut plus 16 ja välillä pystyn olla hupparilla ja teepaidallakin muutamia päiviä ulkona. Nyt on toukokuu ja näyttää hyvältä kesäalku. Mikä fiilis? Aika hyvä, aika hyvä. Oikeasti kyllä vaikuttaa niin paljon ihan siis mielenterveyteenkin jo, että kun tuolla on niin kirkasta ja lämmintä, niin on niin paljon positiivisempi olo koko ajan. Ja semmoinen niin kuin oikeasti, että tekee mieli tehdä juttuja ja olla ulkona ja kokea ja tehdä vain paljon. Miten sä virnoilet, Veetu? No, eikö sä sanoit hienosti, että nyt kun tulee kevää ja kesää, niin sulla pulppua niitä ideoita ja silleen. Mm -hmm. ja mulla ainakin kävi viime kesänä silleen, että mä vaan höyrysin menemään ja hästlesin koko kesää. Ja sitten syksyllä mä tajusin, että ei vitsi, tämmönen videoidea ja tämmönen olisi pitänyt kuvata. Mutta sitten, että ne ideat mulla suuri osa tuli vasta niinku syksyllä sen kesän jälkeen, kun oli tehnyt kaikkea siistiä koko kesää, mutta sitten ne on toki käytössä nyt tänä kesänä. Niin sitten, että mä niin loput silmillä joo, viime kesä. Niin, nyt onneksi mä kirjoitin kaikki nuo parhaat ideat ylös, mm -hmm. niin voit voi tänään kesänä sitten toteuttaa. Joo. Mutta on yrittäjänä, niin hirveästi ei noita kesää lomia kerkeä pitämään, niin miten, meinasitteko te tänä vuonna pitää lomia? No, tota noin. Kyllähän sitä lomaa aina ehtis pitää, mutta se on eri asia, että ottaako siihen oikeasti sitä aikaa, että mä en jotenkin osaa pitää hirveän hyvin lomaa, mm. mutta mä tiedän ainakin, että kaikki noin markkinointitoimistot on heinäkuun ajan lomalla, niin silloin mulla tulee varmaan semmoinen, että ei olekaan kalenterissa mitään deadlineja tai mitään yhteistyöpostauksia mm. tai näin poispäin. Niin siinä varmaan tulee sellainen rauhoittuminen, mutta katsoin nyt, että sitten se on toisaalta hyvää aikaa taas painaa niitä <laughs> omia projekteja maaliin. Niin maaliin, muistatteko, näittekö te tilannetta ihan samalla lailla, mutta meillähän kävi viime vuonna, niin kuin me käytiin kuvaa mm. se Just tota, silloin. Road tultiin Henaan kanssa sun, sun tota, reissuun kuvaamaan ja näin. Niin sehän oli mun alkuperäinen tarkoitus, että heinäkuun pidetään lomaa, ja sitten siinä kävi niin, että heinäkuu melkein kokonaan tehtiin sulle vähän niin mm. vapaa-ajalla niitä videoita, että sanotaanko, että tänä vuonna tarkoitus olisi, että oikeasti niin kuin pitäisi Nii, oikein. niin, oikein. kun on Nii. heinäkuussa, niin vähän lomaa oikeasti, eikä silleen, että se loma on työn tekemistä eri muodossa. Niin. Eilenkin hyvä, kun puhuttiin podin jälkeen siitä, että pitäisikö meidän pitää routrippi tänä vuonna. Että semmoinen lomareissa, niin Veetu ei niin tai me voitais tehdä töitä. <coughs> <Jep>. sorry, <coughs> mä, mä katsoin sua silmiin, Veetu, Ehhoiti, että jos me ei tehtäis töitä, että oltas vaan, niin sä näytit ihan järkyttyneet. Oli vähän aikaa hiljaa sitten, mutta eikö me voitais tehdä töitä? Tavallaan niinku no, kiva olla ympäristössä, että on niinku, sä oot että sä haluat takoa koko ajan, kun rauta on kuuma ja tehdä juttuja, mutta no, perhana. No perhana, kun tässä on pöydän toisella puolella, katsoo silmiin kaksi ja tosi lahjakasta kaveria, mm -hmm. niin sitten kun mä näen, mä näen, sen potentiaali, että mitä me voidaan tehdä, kun me lähdetään roadtripille ja sitten vähän kuvataan siellä, eli tehdään töitä, niin miten siistiä. <coughs> matskua siitä saa, ja se on aika harvinainen tilanne mullekin, että ei mulla, ei mulla ole ketään muita tuttuja kuin Santeri, jotka, osaa niinku, jotka lähtis mulle kuvaamaan ja osaa kuvata niin hyviä ja kemiä toimii. Että mm. Se on aika harvinaista herkkua mulla aina, kun toi Santeri tulee mun videoita kuvaamaan, niin kyllä mm. mun pitää ottaa sitä aina, jos vaan lähtee, niin kaikki ilo irti. <laughs> no, ei oo. No lies there, mutta niin. sen takia mä ehdotinkin tässä, että meidän pitää pitää työreissu ja lomareissu. <laughs> katsotaan, mitä kesä tuo. katsotaan, mitä kesä tuo. Mitäs kesäsuunnitelmia teillä on? No aika vähän, aika vähän loppuunsa. Siis, totani, <coughs> mulla ei ole mitään okay. tietoa, mitä mä tuun tekemään kesällä. Mä että mä haluan ainakin pelata paljon golfia, paljon lentopalloa, olla paljon ulkona, vitsi, tehdä paljon musaa. Se on niin kuin se so, on, golfi mun ensi kesä isoin tavoite varmaan. Okei, okay, onks sulla mm. green card? Oh, on ollut monta vuotta. Okei, okay, mikä on Jyväskylän paras golfausmesta? Laukaan Peurunka golf. Okei, okay, shout out <laughs> <at once>. <laughs> <laughs> yeah. Mitä yeah. Santtu on mieltä golfista? Onko golf, onko golf in or out? Hot or not? No mä sanoisin tältä seisomalta, että out. Mitä niin, mä en mutta siis mun Canceled. kokemus on siitä sillä, että mun on vaikea keskittyä johonkin juttuun, jos siinä ei tavallaan mun mielestä tapahdu tarpeeksi vauhikkaasti mm. asioita. Et sen takia mä oon vaikka alkanut tekemään voltteja ja kaikkea tuommoista trampa juttuja nuorena varmaan, koska tuntuu, että ihan hullusti energiaa haluaa vaan niin riehoa ja tälleen. Sit siihen on mennyt ihan sairaasti energiaa, että jos sä teet Trumpalla pompit, kolme tuntia putkea teet jotain satoja voltteja, niin siinä vaiheessa niin vähän alkaa väsyttää ja sitten ehkä voi rauhoittua. Niin mä muistan, kun mä oon joskus käynyt mun isken kanssa pelaamassa vähän golfia. Mä en tiedä, mä oon käynyt rangella pari kertaa ja sitten, miten se nyt sanotaan, pelaamassa niinku kierrosta. Niin sä oot varmaan käynyt jotain parkoolmusta pelaamassa niitä pikkukenttiä. Niin ei se ole mitään, mutta joo, silleen niinku reijältä reijälle. Joo, niin. Joo. et sä pääsin niinku, ilman green cardia, sä et pääse pelaamaan niinku oikeeta väylää. Et sä oot päänyt, käynyt varmaan jotain parkoolmusta, semmonen pikkurataa, niinku, missä on vaan. mut siitä on siis super kauan. Niin mä muistan vaan, että mä ajattelin, että se on super tylsää. Et mä pallon maahan, lyön, sit joku toinen lyö, mä ootan, ja sit toinen lyö, ja mä ootan. Ja sit me kävellään pallojen hmm. luokse, ja sit mä lyön taas kerran. Niin eihän tossa sille ole mitään pahaa. Mä en mm. niinku ymmärrä miksi vaikka moni, ainakin ymmärrän miksi moni vanhempi sitä tekee. Enkä meina siis, että pitää olla joku keski että golfaa. <coughs> mutta mä oon niinku siis ruvennut lähiaikana miettimään, että ehkä mun pitäis kokeilla uudestaan sitä. Mm. Onhan se semmoinen siisti juttu, että jos, tämä mä näen ne hyvät puolet nyt, mitä mm. mä oon aikaisemmin nähnyt, et jos vaikka me mentäis pelaamaan vaikka sun kanssa mm. enää, pystyis jutella, mm. nauttii säästä ja sit se olisi vähän niinku hengailua ja sitten samalla vähän tehdään jotain, koska siinähän mm. pystyy jutella, että jos me mennään pelaamaan vaikka mennään UJille pelaamaan lätkää, niin me voi jutella sit, ei mitä kuuluu, ja sit mä taklaan sen samaan aikaan. golf on oikeesti, se on tietyllä tapaa tosi terapeuttista, sille, että kun siellä sä keskityt vaan niihin sun lyönteihin sille, ja sitten kun varsinkin kun mekin ollaan pelaamassa, viime kesänä alettiin pelaamaan monesti niin pari pelejä, että pelataan parempaa palloa, eli että vähän niin kuin, että kaksi lyö ja paremmalta jatketaan aina, niin sit se on on kiva, kun siinä ne paskat lyönnit niin ei jää mieleen ollenkaan, sit keskittyy vaan niin hyvin lyönteihin, niin sit, sit se on tosi, tosi jees oikeesti. Ei mitään käy oikeesti ehkä kahdestaan kokeile, kun mä voisin kuvitella, että mun, mulla on niin kun, tiedätkö, mahdollisuus, golfilla on mm. mahdollisuus, mm. tietkö tehdä eri vaikutus muuhun mm. tästä mutta jos mä menisin jonkun tyypin kautta, mä en tunne, tämä mm. en ole varma, onko mulla kivaa sen kanssa, Mä kyllä tiedän, miksi mä menisin semmoisen tyypin kanssa, niin että jotain, mutta, mutta anyways se on ehkä hyvä mennä vaikka sunkaan, koska sä, mm. niin kun, mä niin tiedän, että sä et oo perseestä. <laughs> Paitsi välillä. Siis niin. jos se golf on vähän perseestä, niin se tasaantuu mm. tietysti. Ei, mutta siinä pitää olla hyvä seura ja pitää olla tosi niinku rento mieliä, ei saa ressata siellä. Silleen, että heti jos on kireä fiilis, niin lyönnit menee päin vittua. Ja mä huomasin ainakin paljon, kun mä kävin pienenä äitinkaa pelaamassa, niin sit se oli ihan hirveetä. Siis sille rakastan mun äitiä, mut siis Hyvä väli, aina on. niinku jokainen lyönti, mikä mulla ei onnistu, ja niin mun tekee mieli heittää sen maille ja katkaista se ja huutaa vaan vittua siellä. Mut äiti on vaan, se oli ihan hyvä, se oli ihan hyvä. Äitit on, Äitit on ei ollut. Äidit on puolueellisia. Niin. Älä luota äidin. Niin. Tota, se oli silloin pieni, se oli hyvin iso kynnys. Ja mulla tuli monen vuoden tauko, mutta ei tarvitse puhua golfista tän enempää. Mutta mennään testamaan. Mä kysyn vielä, ennen, vaihdetaan aihetta golfista jotain todellakaan ajatellaan, että me puhutaan golfista tänään. <lipäätä> <lipäätä> Saanko mä vielä sanoa mielipiteet kohta Onko se mailoja? Oh. Toisia mailoja? Oh. Okei, okay. nice. Kerro vaan, vedo. Mun mielipide golfista on se, että öö, mä keskityn nyt nuorena niin kauan kuin paikat on ehjänä, niin noihin, niin kuin Santerkin sanoi, vähän noihin enemmän extreme lajeihin Ja sitten kun mulla on kaikki paikat niin rikki, että mä en pysty mitään muuta harrastamaan. Ja sitten kun mä oon siinä iässä, koska vitsi oikeasti, kyllä mä tiedän, että jotkut mun ikäiset golfa tälleen, mutta onhan se vähän semmoinen boomer. -laji. No on se vähän eläkelaji. Niin, että hengiseltä sitten, hengiseltä kun, sitten kun, sitten, kun, mä oon boomer, niin sitten mä voin aloittaa sen golfin, mm. kun paikat ei kestä muuhun. Ymmärrän, ymmärrän. Okay. Toivottavasti joku ei suutu nyt. <coughs> Joo, mutta tota, niin, mitä suunnitelmia sulla on Veetu kesälle? Öö, mä oon pitänyt kalenterin aika tyhjänä kesää varten, silleen, niin tyhjänä kuin sen on nyt voinut pitää, mm. koska viime kesänä mulla oli ainakin tuntuu että kesä meni niin ihan siivillä ei mulla oli aika aikataulutettu kesää, niin mä haluaisin ehkä vähän semmoista rennompaa, ettei niin paljon aikataulua, että voi mennä enemmän flow mukaan. Mm. Ja sitten, että pitäis sen oikeen kesäloman ehkä. Ja, ö, Hei, sä sanoit sun yhdellä videollakin, että sä haluat pitää sen loma. Nyt sun nee, pitää pitää. No, niin pitääkin. sä itsekin sanoit, että ehkä. Sitten, <laughs> se oli, läppä, se oli läppä. Mutta sitten katta. mun ö, ainakin tärkein muistiinpano mikä jäi mieleen viime kesältä, on, että Tampereen maa uimala, shout out, niin mä vietin siellä aivan liian vähän aikaa. Ja se on ihan sika hieno, kannattaa käydä, jos otte, Tampereella mun mielestä Suomen hienoin maa uimala. Mä siellä se, siellä, siellä se kesäfiilis on vaan jotain niin parasta, että mun tavoite on viettää siellä paljon enemmän aikaa. Okay. Hei, meidän pitää käydä kuvaa joku sairas uimahippu. Niin pitää. Mä oon käyn... miettinyt tässä kameran päivitystä kuumotellut jo monta kuukautta, niin sit mä mm. mietin, jos se ajoittais ehkä silleen. Niin... Että... No se voisi olla aika nähtiä. Mä, kä... mä yhden vasta... videon käynyt kuvaamassa ja se oli vielä aika meemi. Silloin ei ollut, ollenkaan kesää vibe. Oli, oli, syksy just ennen kuin se suljetaan. Ja ihan hirveä joku, silloin oli joku Anna-myrsky tai joku vastaava ihan. siellä, niin me myrskyssä hypittiin sitten mitä voltteja, niin se oli aika hoosa. Siellä tuuli niin paljon, että kukaan meistä ei uskaltanut edes kympistä hypätä, kun tuntui, että vitsi tuulen mukana lähtee ne voltit ihan miten sattuu. Hei, pakko kysyä muuten, Mitä veikkaat, onko mitään chanssiä, jos pyytäisi sun frendejä sinne ja sua ei ole jotenkin hyppimään, niin mitään chanssia millekään kesäpäivälle saa sitä edes hetkeksi yksityiskäyttöä? Onko ihan longshot vai voisiko olla mahdollista? Öö, Ei ole longshot, shot. Öö, hän eiköhän kaikki ole järjestävissä järjestettävissä, jos järjestää. Ja sit sehän tarkoittaa sitä, että sinne pitäisi mennä aamulla ennen kuin se aukee. Ei haittaa, mutta... No, Mua on haittaa, täs... vitsi se on. Siis... se on aikasi aamulla, mä en pääse niin en jonski ylös. Jonski, kuuntele, tiedätkö mitä me voidaan tehdä, kun siellä ei ole jengiä? Koska me ei varmaan tätä voitais tehdä, jos siellä on jengiä. Mä no, voin ottaa kato droneenkin sinne mukaan. Mm. Ja kun droneella matskua siitä, kun oh, sieltä hypii tähän. Py... Tiedätkö, pyydät jotain araa sinne messiin ja sakua ja mm, victoria, ja, ja koko meidän niin. toi hyppy gang. Jep. Gang gang. Ois maukas. Olis... Laitan korvan taakse. Se on, voisi olla yksi kesäloma suunnitelmista. Mm. Johon me niinku onnistuttiin mm. nytkin, niinku, kun lomasta, niin lisäämään työfaktor. Yes. Mutta on tähän yrittäjyysarki. Mutta <laughs> sanotaanko näin, että jos me kuvattais vaan video, tiedätkö silleen, niin mä sanoin, että ei, se, se ei kyllä mulle tuntuisi työltä. sen Masse takia varmaan se myös se... se, aika loppuun, se sen varmaan myös mä viimeksi otin lomalle niin kun sun kanssa brokkiksen, sun ja Henan kanssa brokkiksen, koska se oli vähän niin kuin just sillä rajalla, että ei se nyt tunnu työltä. välillä on kiva päästä tekemään niin vapaasti kuin sun kanssa vaikka teki, niin tulee mieleen se, että mistä se yritys alkoi niin palosta ja halusta tehdä sitä juttua. Mutta joo, ehdottomasti laitan toi, toi korvan taakse ja mulla ainakin kesäloman suunnitelmissa itsellä, niin mä haluan pitää täällä studiolla bileet. Nois. Synttäribileet. Mm. En ole vielä kutsunut teitä, koska en ole kutsunut vielä ketään, eli ne on tulossa. Mm. tulossa. <coughs> ja tota, ainakin käy Hollannissa, mistä puhuin viime jaksossa. Ei ole vielä nois. varattu lentoja, mutta Riikan kanssa ollaan menossa sinne. Se on kyllä nois. Vähän niin kuin viettää myös synttäreitä. Kuka on Riika? <tos> <tos> Jos Riika nyt näkisi sut, niin se kattois sua tosi vihaisesti ja pitkään. Kuka on Riika? Niin, ei meidän katsojat välttämättä tiedä. Riika on minun ihana tyttöystäväni. Oi, ihana. Kyllä mä se oikeasti tiesi. Hmm. tiesin. Mä tiedän, sä vaan mä sanon. Joo. Sulla ei ole, sen, ei ole niin sanotusti sen isompia kesälomasuunnitelmia, vaikka Eik, siinä o, on ja sitten meillä on semmoinen vuosittainen äijereissu oh, niin. Kiuruvedelle. Saisinko mä sinne kutsun? Mä olisin monena vuonna halunnut tulla. Mä lupaan, että mä en kuvaa sieltä videoa, vaan mä siellä lomalla. <hysy> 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 Koska mä en tiedä, että se on lomareissu. Joo. <hysy> no, katsotaan Broidi. Sun pitää käydä semmoinen velitesti. mä sen velitesti. Tuliste hiilien päällä ja juosta maratoni. Ei, mä oon tubetta. mulla on joka päivä habanero perseessä. Miksi? <hysy> Onko tämä niinku joku youtube juttu? On moderneissa miehissä se... Se on moderneista miehistä ihan bana-erottu. Ah, okay. se, se on sikä hauska sarja, kannattaa katsoa. Mä oon tämmöinen kiveä alla eläjä, mä en tiedä mitään. Iso suositus, mun mielestä ha hauskin suomalainen sarja. Siis me, miehet? Tähän on niinku free, full of free ads tämä. Niin, tähän on kyllä. Niinku me mainostetaan kaikkia muuta paitsi itse. Mut ehkä joku ottaa kopio joku yritys, et ei hitto, ne oikeesti niille sanois, että mainostakaa, niin kuinka hyvin ne tekis, kun ne tekee ilmaisiksi sanoin hyvin. Hei, no, äh, korvan taakse. mä haluan tietää nyt, että äh, sanokaa kansainvälisesti lempisarja ja sitten lempisuomalainen sarja. Aika hankala kysymys, mulla muuttuu niin paljon toi. Sano joku, mulla ainakin noista äh, Netflix-sarjoista, jos pitää miettiä ei-suomalaista, niin Blacklist ja Rahapaja oli aika kovia. Yksi, mikä tulee ekana mieleen, mulla on ollut siis monta erilaista sarjaa, jotka on ollut niin kuin todella hyviä. Mm. Ekana tuli nyt mieleen, kun kysyit, niin Billions. Mä en että oliko se Netflixissä vai... Mistä se kertoo? Toi ei mulle tuttu. Billions kertoo sit aika kauan, kun mä oon katsonut, se, mutta siis käytännössä se päähenkilö, niin se... Miten mä tiivistän? Ja muistan. Se päähenkilö ö, perustaa semmoisen, voi olla, että mä käytän va, va, niinku vain vääriä termejä, mutta perustaa <coughs> sijoitusfirman, johon niin kun, sijoittajat ja asiakkaat antaa rahaa ja sijoittaa niiden asiakkaiden rahoja niiden puolesta. Ja sitten siinä kerrotaan tavallaan semmoisesta niin vähän niin kuin valtataisteluista kilpailevien yrityksien välillä, ja sit siinä on monta semmoista suhdekiekuraa, jotka vaikuttaa tavallaan siihen, että on esimerkiksi semmoinen ää, syyttäjä, joka, joka tavallaan koko ajan jahtaa sitä ja, ja odottaa, että se tekee jotain virheitä se, se sen niin kuin rahoitus- tai sijoitusfirman omistaja. Kuulostaa nyt ehkä tosi tyyliseltä, mutta mä en nyt osaa tiivistää sitä niin kauan kun mä oon sen kattonut. Mutta mm. käytännössä ei ole semmoinen super rahaluku, luku business -sarja silleen, vaan siinä on tavallaan tosi mielenkiintoiset suhde, ää, suhdekoukut ja, ja sitten ne hahmot on niinku ihan super hyviä. Niin, et jos, jos semmoinen kiinnostaa. Sanotaanko, että mä, mä oon niinku katsoa sarjoja, vaikkei ne alussa olisi ehkä vaikuttanut siltä se jotenkin se konsepti suoraan, että se on maailman kiinnostavia just mulle, mutta jos ne hahmot on ollut hyviä ja se tarina, storytelling on ollut sulavaa, niin Joo. sitten vaikea selittää, mutta jos, jos et tiedä mikä on Billions, niin kato. Se on mun mielestä Netflixissä tai HBOssa, niin suosittelen katsomaan. Toi mun selitys oli ihan hirveä. Että ja sieltäkin niin, ilman Jep. <laughs> Eli Netflix tai HBO, jos, jos, haluatte sponssaa, niin you know, <laughs> Joo. En tiedä kyllä. Tuo on vaikea kysymys, mikä on mä en katso melkein mitään suomalaista. niin mulla ole mitään lempisuomalaista sarjaa. O, Se, pasila. Pasila. Asia. En ole katsonut moneen vuoteen, mutta Pasila ekat kauet. Ne oli ihan niin loistavaa paskaa. Niin häiriintynyt. Mä olin, niin, silloin niin nuori, että mä en katsonut niitä mistään suoratoistosta. Nehän varmaan löytyisi jostakin. Niin. Mä mulla on DVDllä niitä. Aha. <laughs> That old. <laughs> Joo. En mä tiedä. Ehkä joku... No nyt mä oon kattonut Moon Knightia niin kuin Disney Plussosta. Se on niinku ehkä tällä hetkellä. Ai hitto muuten näin. OC. Joo. Katoin just OC toista kertaa loppuun. Niin en sanoisi suoraan, että ns. sillain lempisarja, kun en mä sitä nyt just kattois. Mm. Mutta se on super nostalginen. Mä oon kattonut sitä joskus yksin. Ne kaikki tuottarit. Joo, mä en koskaan kattomusta. Suosittelen. Mutta voi olla toisaalta, että se öö, kuvaus, ja kun se on silleen semi-vanhaa, 2000-luvulta. No siis Vastain. mä tykkään enemmän kaikista niin vanhoista, okay. ikivanhoista no, leffoista, siinä leffoista myös, ja tarjoista. siinä on vähän semmoista, semmoista teini-draamaa. että tietyllä tavalla okay. niin mulla jotkut kohdat oli silleen jälkeenpäin katsottuna vanhempana silleen, hmm? tietkö, vähän mietti, mutta mulla esim, se oli semmoinen nostalgia koska se muistutti mua vanhoista ajoista, niin en tiedä miten se sulla, miltä se näyttää, mutta suosittelen testaamaan, että OC ja Minions, niin. Mut semmoinen tuli vielä mieleen, että mentalist, sitä sarjaa mä katoin pienenä aika paljon ja sit mä Iisan kanssa kattonut sitä nyt. No nyt ei ole hetkeen katsottu, mutta katsottiin sitä niin kuin joku neljä. Kuka on Iisa? Minun parempi puoliskoni. Mä ootin tota kyssäriä, mä en saa kunnian tälle kunnian tuohon. Pitää kaivaa, täältä kaivetaan tyttöystäväkehuja, niin pidetään niin naiset <coughs> tyytyväisenä. <coughs> Joo. Mutta eipä meidän tarvii nyt sen enempää antaa shoutouttia kaikille sarjoille täällä. Niin tai että... tyttö, ystäville. siis Monikossa. <laughs> niin. Ei ku... Joo. Mutta mistä koostuu meidän unelmien kesäpäivä? Sitäkin me oltiin miettiä Ei varmaan sarjojen kattomisesta. Mulla Ei. tulee ainakin ekana mieleen, että unelmien kesäpäivä. Jotenkin mä yhdistin semmoisen rauhallisuuden ja sen semmosen tietynlaisen vapauden, vaikka olisi töitä, niin jotenkin tuntuu, että kun sitä tekemistä intoa tehdä kaikkea, on paljon enemmän, niin tuntuu selkeämmin siltä, että kun lähtee vaikka studioilta tai työpaikalta lähtenyt silloin, kun on ollut töissä, niin, niin kuin et olisi lomalla. Tietkö, mm. että talvella jopa tuntuu vähän siltä, että ehkä saa lomaa fiilistä vähän, jos lähtee pois kotoa mm. tai ottaa täysin offi, jonkun viikon tai viikonlopun. mutta kesällä ehkä tulee se, että kävelee niin työ sieltä mestasta, missä sä oot tehnyt duunia ulos ja paistaa aurinko, niin tulee vähän niin kuin jo silloin silleen niinku, ah. mm. semmoinen. Niin ehkä, ehkä koostuisi unelmien kesäpäivä siitä semmoista rauhattomuudesta ja semmoista... Rauhattomuudesta. Ei kun anteeks. <coughs> anteeksi. anteeksi. <coughs> Herää vaan silleen. <köhön> <köhön> Ei vaan sitä rauhallisuudesta ja semmoista kiireettömyydestä. Ja sanotaanko, että semmoinen Mulle ei tule nyt mieleen suoraan, mitä on niin paljon juttuja, mitä voi tehdä kesällä, mutta ehkä unelmien kesäpäivän kuuluisi se, tai niin, mm. kuuluisi se, että kattois auringon laskun ja pysähtyisi ja kuuntelisi jotain hyvää musiikkia. Missä jos... kaupungissa olisit, kenen kanssa sä viettäisit sen päivän? Jos mä nyt mietin, tää mun mieli on niin, että se vaihtuu niin, niin kuin tavallaan useasti, mutta nyt jos mä miettisin, nyt mä saisin semmoisen super täydellisen kesäkeliin ja tämän mun unelmien kesäpäivä, ehkä tällä hetkellä mä olisin, sillä kaupungilla ei ole väliä, mutta joku semmoinen paikka, missä ei vietä arkea normaalisti. Voisi olla Jyväskylässä jossain kaunissa paikassa, mutta ehkä helpompi, jos saa se fiilis eri paikassa, mikä on niin tuttu. Siellä olisi mun hyviä kavereita, siellä olisi Riika, vaikka Riikan kavereita. Olisi tavallaan paljon kivoa ja ihania ihmisiä ympärillä. Sitten olisi hyvää musiikkia ja siihen sopivaa musiikkia sen tilanteeseen. Auringonlasku, ehkä viinipulla ehkä toinenkin viinipullo. <laughs> Koska ei tiedä, että se punkku vai valkoinen paremmalta, niin mun tapauksessa varmaan se olisi joku hmm. about tommonen. Mites teillä? Haluatko sinä kertoa? No vaikka. Kyllä vitsi, mun unelmin kesäpäivä voisi olla joko täällä Jyväskylässä tai Tampereella ja semmoinen rauhallinen chilli aamu heti ulos tietenkin kämpästä ja sitten mä kävisin tota, hakemaan tietenkin nokkoa ja jostain semmoista, salaattibuffetista, niin semmoisen mm -hmm. itse tehdyn kurmeen salaatin, mihin mä saan valita kaikki itse täytteet ja mennä sitä syömään johonkin ulos. ja Yeah. Kui? <laughs> mä oon stereotyyppinen, että käy hakemaan salaatia ottaa vähän kuvaa storya. <laughs> <laughs> Ei se sun kohdalla ehkä <laughs> niistä. No joo, mutta sitten niin varmaan just käy jossain päivällä tekee jotain aktiviteettia mielellään, mihin liittyy jotain ekstriimiä. Voisi mm. käydä vaikka siellä maa uimalassa, chillailemassa ja hyppimässä voltteja, koska kyllä kesällä vaan mm. kesällä voltit ja semmoinen adrenaliini ja tämmöinen, niin kyllä se vaan ihan parasta. Ja sitten hyvää ruokaa koko päivä, se on tärkeä ruoka, on mulle tärkeä, sen pitää olla hyvää. Mm. Ja sitten illalla niin vitsi johonkin katolle tai kalliolle, vitsi olisi siisti joku kallio, mistä voisi hyppiä illalla, niin Sinne kattelee auringonlaskua ja öö, ehdottomasti koko päivää kavereiden kanssa. Hei mm -hmm. tähän väliin pakko heittää molemmille mm -hmm. idea, Tämä on tämmöinen official invite, tätä ei voi perua koska mä heitän tämän myös julkisesti. Eli you better come, mutta tota ää, mitä jos tehtäisiin joku sovitte se kuin kesäpäivä kuin ilta silleen, koska näköjään, niin kuin, no Hena ei vielä kertonut se unelmien kesäpäivästä, toivottavasti se ei ole jotain ihan eriä kuin meidän, mutta mä selitin siitä, mitä mä toivoisin ja sä selitit tosta. Mm -hmm. ja mulle tuli mieleen, kun sä kysyit, että missä mä haluaisin olla, niin se kallio siellä, tiedätkö, Vaajakoskella. Mm -hmm. Siellä on hyvä chillata ja siellä on ollut joskus grillipaikkakin ja tasaista kallioa, niin meidän pitäisi mennä joku kerta, että kerätään porukka ja mennään sinne illaksi, ja me voidaan hyppiä sieltä ja tällä Paikka. Ja Mitä näyttää sulle? Pääsee Joo. semitasaiselta kalliolta, se joku seitsemästä metristä tyyliin, pääsee myös alemmaksi. Sitten siellä on tasaista, niin pitää mennä viettää joku kesäilta sinne, mm -hmm. tie, että porukalla ottaa hyvää musaa ja hyppiä. Ja... Joo, mäkin tiedän Laukasta pari siistiä kalliopaikkaa, mutta ne on vähän pienempiä todennäköisesti. näköisesti. No, mä ainakin yhdessä niistä käynyt. Joo. Ja, ja sitten, öö, no kertokaa mitä me grillattaisiin, mä, mä haluaisin ainakin ehdottomasti semmoisia niin kun herkkusieniä, mihin laittaa sisälle jotain ihanaa siis täällä. Siis grillattaisiin yleisesti. pekonia päälle. Sitten, sitten päälle pekonia ja... siihen mm. ympärille. Niin, uu, siinä, on, siinä on kesäfiili. Se on kesäruoka. Mm. Mietitkö sä siis mm. yleisesti, mitä grillais vai? Että jos me otettaisiin niin, tonne, mistä me puhutaan. Niin mikä, mikä, on, mikä, olisi, mikä on teidän unelmien niinku grillaus, tommonen kesäjuttu? Mm. Että onko se parsakaali vai pihvi vai, <laughs> vai makkara vai mikä? <laughs> se olisi noin sienet. Ehdottomasti sinihomejuustolla ja pekonilla tai sitten jotain tuorejuustoa, mutta sinihomejuusto yleensä voittaa. Se olisi parsa mm. aika kovaa, sitten jotain eri pihveä. Mä tykkään yleensä siitä, että ois kanaa ja sitten ois jotain Eli nauta, ei mitään No ei, en ole vielä ainakaan kääntynyt vegeeksi, että... Mm. Niin kuin never, say ei never, mutta ainakin vielä menee. Menee, menee lihaa, älkää arvostelko mua. Mm, never mutta, say never. Niin. en mä tiedä kyllä. Vähän samoja niinku tohon niinku kuin, kuin sullakin, en mä tiedä. Peruna. Peruna. Niin, vaikka, uh. vittu tuoreita. Onko se uusia perunoita, tuoreita, mitä se sanotaan? Uusia, uusia perunaita. broidi. Perunneta. Joo. Se hölli ihan huolella ja sitten jotain Vää hyvää pihviä. Ja. Ja, jep. Se on hito, jees. Ei mulla ole mitään semmoista lempigrilliruokaa. Ja vitsi, on jotenkin päässyt hullu hyvää. Kalja ja makkara. Kesää fiiliksen tässä, kun oikein itselläin kesää. tässä tuli toinen juttu mieleen tuosta ruuasta ja perunasta. Mä mm. Niin mehän oltiin silloin Henankaan joku viikko meidän mökillä mm. tekee duuni etänä. Tuotiin näyttö sinne ja sitten välissä oli hullu hyvät ruuat ja tälleen. Niin taas tulee tämmöinen työehoitus, mutta se ei ole pakko olla heinäkuussa. Niin pitäisikö me mennä joku kerta yhdessä sinne? Ei, Pitäis. Ei, Talvellaki, talvella meillä oli ihan hullu hauska reissu sinne Santun mökille. Sant. Sorry, kun mä menen tähän talveen, mutta pakko kertoa hauska story. Siis, santu on ihan käsinoissa kaikissa. Tämä ei ole mikään Santu Rose. Se ei käynyt yeah. niin, me nauraskeltiin yhden kaverin kanssa, joka lähti sinne mukaan. Niin me käytiin santu, Santulle, josta annettiin jobi, että käy lisää saunaan puita niin saunassa oli enää hiillos ja sitten äijä ei saanut hiilloksella syttymää ja Mä syttymään. Ja sitten tota, Meidän piti, tota tulla syty cap. sytyyttää se tota perästä. Kommentoikaa sinne, että onko perusihmisen osaamiseen, kuuluuko nuotion sytytys tähän vai saako olla niin kaupunkilainen, että ei saa saunaa syttymään. Mun mielestä, jos ei saa saunaa syttymään, niin ei millään pahalla. Mä nauraankin sillä sääkön paljon, Kyllä se vähän nuubia meininkiä on. Mutta sanotaanko, mut... että pakkasta oli aika paljon ja puut oli ihan niin kuin, jäisiä. Mutta... Joo, kiitos tuosta puolustuksesta tuohon loppuun. Hirveä <coughs> rousti ja naurit ja sitten vähän puolustusta. Mutta joo, oli kylmää ja en muista. I don't recall, joten mua ei voi syyttää siitä. Ei ole todista mm. ja tälleen I call cap. Ja sitä paitsi mä nyt nykyään, niin mä saisin sen tuleen sytytettä. Voinko vaihtaa aihetta? Kesään liittyy muutakin, tai siis toi oli talvista mm. paitsi, niin mennäänhän ne kesään. eikä puhuta joo, tuleen sytyttämistä? Joo. <laughs> Mistä sitten? Meidän jumittaa taitaa tuijottaa noita aiheita. Mä en tainnut sanoa siihen unelmien kesäpäivään. kesäpäivään mitään. mikä on Henrin unelmien kesäpäivä. Nyt pitää miettiä. Nyt pitää miettiä. Joku rauhallinen, silleen toi oikeasti semmonen ei liian kuuma keli, joku 15-20, herää sille rennosti hyviltä unilta ja lähtee duunaa ulos jotain niin kavereitten kanssa. Ja ei sinänsä edes väliä niin kuin mitä. tekee jotain ulkona vaan niin kuin frisbee, golfia, golfia, lentopalloa, jotain semmoista urheilua. Niin kuin, sitten menee saunaan jossain vaiheessa ja semmonen rento päivä, ettei ressaa mistään, menee vaan fiiliksen mukaan ja pelkkii hyviä viboi. Se olisi niinku... Kuin... Pelkkii hyviä viboi. Mm, shout out Elastinen, mutta... Se olisi mun unelmien mielestä päivä. Mikä se biisi on? Pelkkii hyviä viboi. En muista mikä se on Onko se pelkkii hyviä viboi? Se on se on bangeri. Okay. Toi, toi kuusti siltä, että... Aina kun Elastinen Ei. kiroilee, niin mulle tulee hyvä fiilis. Hän kirjoileksi. Joo. Vittu, pelkkii hyvin viboi. Mulle tulee aina kuulua. siinä vaiheessa jotenkin hyvää fiilis, kun se kiroilee. Se on niin okay. hymy poika aina. niistä. se, on se niin semmoinen... harvinaista. Niin. Tiedätkö, tulee semmoinen, että he's not perfect either. <laughs> kyllä niin isotkin pojat kiroilee. Joo, mutta ei. Se olisi mun unelmien kesäpäivä varmaan, mutta tota... Onko teillä mitään lapsuuden kesämuistoja, mitkä on jäänyt oikeesti mieleen silleen tosi selvästi? Mm, nyt pitää kyllä miettiä hetki. Mulle tulee ekana mieleen kesä 2014, ja varmaan se tulee ekana mieleen, kun me kuvattiin se koko kesä, niin sit se on jäänyt silleen vahvempana muistialkana. Ei ole suoraan lapsuus, mutta mä olin silloin 16. Mm. En mä nyt niin vanha, että mä voin. Silloin kun minä olin lapsi, siitä ei kahdeksan vuotta. Mm. Mutta kumminkin 2014 tehtiin kesäleffa YouTubeen. Te olette varmaan molemmat. Joo, sen sä näytit sen joskus mulle. Voltteja matkustamista ja semmoista, niin se on jotenkin, se kesä oli semmoinen, silloin tavallaan ehkä mietti, että hei haluu kuvata kesäleffa me siis niin kuin ajateltiin, että no me fanitettiin Lassen kanssa, Lasse, mun sen aikainen kaveri, niin tota, fanitettiin aika paljon Reelskifiä ja Tota, en muista laskinko mä silloin vielä, mutta anyway, jotenkin tykättiin niiden tyylistä paljon. Mm. Etteikö niillä oli niitä videoita, missä ne niinku kertoo, mitä ne tekee. Joo. Vähän dokumenttityyllä. <coughs> ehkä, joo, paljon katsottiin niitä. Joo, niin me inspiroiduttiin siitä. En edes muista, puhuttiinko me, että tehdään Dreeskifi-tyylillä, ei välttämättä. Mutta näin jälkeenpäin mietittynä, niin me ollaan kyllä ihan ollut funny poikia, jotka on niinku siitä vaikutteita. Kuvattiin kesällä pellolla ja pellon vieressä sellainen kallio, niin kuvattiin siellä semmoinen niin puhe siihen videolle, että mitä me tehtiin, vähän niin kuin kerrottiin, mitä me tehtiin mm. ja sitten yhdistettiin ne pätkät. niin se kesä vaan jäi mieleen sen takia, kun ei suoraan kuvaamisen takia lähtenyt tekemään jotain ekstraa, mutta sanotaanko, että oli ehkä semmoinen... Sanotaanko, että se oli just siinä kynnyksellä, että oli pääsemässä siihen täysikäisyyden vapauteen, mm. mutta ei ollut niitä vastuita vielä, niin se oli tietkö siinä. Niin tällä Lassella ja sen porukoilla oli vene. Ja mä nyt en nyt osaa oikeita termiä sanoa, mutta semmoinen vene, missä on kansi, missä voi hengata ja siellä voi nukkua. Että siellä Joo. alhaalla oli niinku hytti, niin semmoinen semmonen niinku kunnon vene, et ei vaan soutuvene tai näin, että pystyi oikeasti mm. majoittumaan. Niin semmoinen, sillä pystyttiin, tiedätkö, vetää ympäri järviä siellä tota, Jyväskylässä sitten äh, se tuntui ekaskin supervapaudelta mm. ja muutenkin jäänyt jotenkin harmittaa, että kenelläkään tutulla ei ole enää, tai läheisellä tutulla veneettä. Et se oli oikeasti ainut hetki, kun mä oon mm. päässyt mun elämässä silleen kunnolla nauttia siitä semmoista veneilyvapaudesta, niin se oli siistiä. Ja sitten mä muistan, kun me mentiin Helsinkiin ja me nähtiin siellä Miro, shoutout Miro, tota, tota oli semmoinen, tunsin tai tutustuin YouTuben kautta, sekin teki niin Volt-videoita, Ja sitten oli semmoinen kuin Luukas, joka oli tullut sakkoon eikö Itävallasta, sekin teki YouTube-videoita. Niin ne oli niinku tavannut YouTuben kautta ja se tuli Miroon luokse Turkuun. Ja sitten me mentiin yhdessä Helsinkiin hyppimään. Ja tiedätkö, 17-vuotiaana ainakin mulla silloin, tiedätkö, pääsi silleen vapaasti kavereitten kanssa viikonlopuksi Helsinkiin tekee jotain, mistä tykkää ja videoita ja näkee uusia tyyppejä, mm. jotka teki samaa juttua. Ja silloin tiedätkö, se kynnys kun oli siinä just vapauden rajoilla ja sen täysikäisyyden rajoilla, niin se tuntui jotenkin super siistiltä, tiedätkö, että pystyi mennä Helsinkiin vaan Joo. omi, ns. omiin päin ja tekee juttuja. Olin mä silloin käynyt muissa kaupungissa ja tälleen, mutta se oli niinku silleen next level. Ja se mm -hmm. oli jotenkin, koska nykyään jos te, niin kun, ette te aattele, että te pääsette lähtemään Helsinkiin, vaan niin. se on vaan, että te vain menette, niin. vaikka siinä olisi jotain kivaa, niin silloin se jotenkin oli niin siistiä, kun tuntui silleen, Jep tuntui siltä, että kun on bossi. että I can do what I want. Silleen, yeah. niin kuin vapaus, vapaus. niin se tulee Joo. ekana mieleen niin kuin kesämuistoista. Mutta varmasti myös jäänyt, tietkö, sarveiskalvolle, kun sitä mm. leffa on ja se on kuvattu, niin vahvempina muistoina se kesä, mutta Joo. se tulee mieleen. Mites teille? No, no mulla ainakin, niin <coughs> mä voin samaistua tuohon Helsinkiin, että mä muistan about kerran kesässä, pääs porukoiden kanssa silleen, että ne vei mut Helsinkiin maa uimalaan. Ja just kun Jyväskylässä ei ole maa uimalaa, on vaan se uimahalli, missä ei pääse hyppiä. Ja sitten nuo ulkopaikat, mitä on, mutta niissäkin on vaan niin kuin yleensä. Mm. Niin se, että pääsi sinne kunnon maa uimalaan kerran kesässä hyppiin, niin se oli kyllä aina semmoinen hullu Ja sitten siinä näki, kun mulla oli Helsingissä kavereita, ketä mä en oikeastaan muuten sitten nähnyt, niin sitten kerran kesässä pääsi ja niiden kanssa hyppiin sinne Helsingin maa uimalaan, niin ne, oli, ne, on jäänyt tosi hyvin mieleen. Ja sitten kanssa se, silloin kun sai skootterin, niin se koko maa, Jyväskylä auki jotenkin eri tavalla, kun pääsi mm -hmm. paljon paremmin mitä pyörällä, niin sitten tuli just seikkailta ja koluttaa koko Jyväskylä Joo. kavereiden kanssa läpi aina yöllä skoottereille, hankin mäkkäriin, autokaistelee tälleen. Niin tämmöistä perus perusnuorten hommaa, mutta kyllä niistä vaan jäänyt hyvät muistot. Ja sitten, tämä ei ole lapsuusmuisto, mutta sitten mä muistan kanssa, oli siisti, mä en ole hirveästi käynyt niinku junnuna keikoilla, niin sitten kun mä täytin 18 ja mä menin ekaa kertaa himoasjuhannuksen festareille, niin se oli tosi hauskaa. <tos> Oliko se sun eka keikka? No, sisään, missä Mä en muista, olinko mä käynyt oikein ehkä jossain baarikeikalla, mutta... Mutta oikein okay, kerralla ol... syvään, syvään päätyyn. Niin, no, sille no, ei ois... niinku, ei, en mä ollut kyllä millään kunnolla keikalla. Tai kun festareitahan järjestetään myös niin kuin alle 18-vuotiaille, mm -hmm. mutta en mä ollut käynyt ikinä. Joo. Niin se oli varmaan semmoinen niin kuin kiva Joo. muisto. Miten sen alla? Mä mietin äsken ja mulla oli ihan tyhjää, niin kuin, että mä en, mä en muista mitään. Niin Mun oli tuli perseestä. Tuli eka, ekana mieleen se, että kun mä olin ehkä 10-12, mä olin jossain golfleirillä ja mä sain silloin golfmailan naamaa, mutta se ei ollut silleen kovin hyvä kesämuisto. Niin, Okei. Okay. Sain golfmailan naamaan. Niin sitten tota, mut sit kun sä sanoit että on mopoilu, niin ei hitto siis. Mopo -kesät. ne oli jotain niin sairasta. Sitten kun, asuin, kun mä asuin tuolla niin kuin vähän landemmalla kuitenkin, niin meillä oli ihan, siis se oli niin siistiä, ihan sama mihin aikaan sä menit kylälle siihen aikaan, niin kuin mopo, kevaari, ihät siellä, niin aina siellä oli, kylällä oli aina kaikki. Kaikki oli boostimassa siellä ja sit ei tarvinnut koskaan tiedä, laittaa viestiä, niin kuin, että te missä. Et lähti vaan himasta ajo kylälle ja sitten kaikki oli siellä ja sitten vaan läpi yön aina ja sitten tämä yksi tota, niin, mutkis, niin me kuvattiin. Varmaan se kaksi kesää niin koko ajan, silleen, että mutkis keuli ja se on ihan sairas ukko. Tota, niin, niin, me kuvattiin koko ajan ja se oli jotenkin, me ei oltu Mutkiksenkaan kavereita ennen sitä isommin, niin sitten me tutustuttiin ja sitten me oltiin, siitä asti ollaan oltu tosi, tosi hyviä kavereita. Niin kun, niin. Se on varmaan semmoinen, mikä on jäänyt eniten mieleen, että se oli ihan sairasta. Läppäät et sanoit, että Veetu, tuon mopoitun, kun mulle kerää siitä paljon. Mä jotenkin Mulle tuli ekan mieleen toi kesä, mistä mä kerroin, jep, unlocked memories, mutta ei tullut mieleen, että mä niinku niin sä sanoit, mm. että mulla on yksi hauska story, joka <coughs> kuvaa tavallaan kokonaisuudessaan näitä mun mopookesiä. Mä olin joku 16 tai 17, ja tää on niinku yksi kerroista, että tapahtui usein. Sori, iskee äiti, että nyt saatte tietää salaisuuden. <coughs> niin tota, mä tein silleen, että mulla oli niinku, ää, huone alakerrassa, missä oli tota, iskän makkari ja sitten, mä en muista mitkä niin säännyt mulla oli, oliko mulla jotain kotiin tulla aikaa, mutta ehkä sille oli kumminkin, että yöllä ei saanut mihinkä tahansa aikaan vain olla mm. poissa, että oli jotenkin tälleen. Ja mä muistan, että mä tein silleen, että mä niin kuin, ei ollut mitään kunnon syytä edes lähteä, että ehkä vähän nälkä, hölliskäyvyn mäkkärissä, mm. ei ole mitään silleen, mutta tiedätkö, kesäilta, kesäyö, halus vaan tavallaan niin kuin semmoista jännitystä. Niin mä muistan, että yksi ilta mä tein silleen, että mä laitoin mun tietokoneelta, äh, kirjoitin YouTubeen jotenkin, että jotain man sleeping sound. Ja sit mä laitoin semmosen nukkumisäänen semmosen <tos> <tos> mun kuulokkeista ja sit mä vedin sen mun sängyn äh, tai niinku peito alle niinku tyynyn kohdalle silleen, että se oli niin kovaa, että se kuulosti aidolta. Ja sitten mä täytin sen vilteillä ja tyynyillä, että se näytti, että mä oon mytyissä siellä, koska sieltä loisti vähän valoa, niin kuin tai jotain huoneen valoa että jos iske olisi tullut siihen huoneeseen, niin sieltä olisi Ja siellä olisi näkynyt pikku mytty siellä tota sängyssä, niin eihän se olisi varmaan tullut se, että <coughs> sä siellä? Ootko? Ja sit mä hiivin mopokypärä kädessä. Yläkertaan lähin sieltä ovesta ulos, oltiin mopoon, juoksin siellä pimeydessä tälleen risteykseen, kun mulla oli tietysti tehoputki kiinni, niin eihän sitä nyt voi käydä siinä ikkunan eessä. mä poliisin siellä risteyksessä käyntiä lähivapauteen ja kävin tyyli vetää jotkut burgerit ja jäätelöt mäkkärissä ja olin pari tuntia friendien kanssa siinä lähin niin se no. oli semmoinen golden memory ja hauska mietti no. miettiä jälkeenpäin, mitä sitä on tullut tehty. mopo Mopokesät oli kyllä ihan sairaita. Silloin, oli, silloin oli meiningiä. Vitsi kuinka paljon se toi. Oikeasti, se, se vapaus oli vähän Jaa. semmoista 18v-tyylistä vapautta vähän ennen sitä mm. Ei kyllä se on, se on ihan hito, niinku, mopot on best. Jos mietitte mopoa, että pitäiskö vai eikö, koska mulla ainakin oli silleen mm. vähän kuin, että osaanko mä ajaa. Kun mä en mm. ollut niinku niin semmonen, niinku, vaikka sulla lähenä oli ehkä enemmän no. autot lähellä sydäntä niin. aikaisemmin aikasemmin, semmonen niin. niinku moottoriurheilu ja semmonen. Ja. Niin mulla se oli niin uusi juttu, niin mä mensin olla hankkimatta ekaa vähän silleen niin kuin semmoista epäitsevarmuudesta. jos mietit siellä kuuntelija tai katsoja, oot sen ikäinen, että mopokortti on tulossa niin, ja mietit, niin ehdottomasti, jos on mahdollisuutta, niin suosittelen. <tosimus> Mulla oli vähän toi sama. Mä en ole vieläkään kiinnostunut mistään mopoista tai autoista tai tämmöisistä. Ja mä olin vähän niin kuin silleen, että en mä tai tarvii mopoa, että mihin me sitä tarvii. vitsi, mä olisin oikeasti missannut kaikki parhaat kesäjutut, jos mulla ei olisi ollut sitä. Se, mm -hmm. että vaan ajeltiin kaveriporukalla ja tälleen, niin se oli kyllä ihan parasta. Ja nyt mulla tuli ihan sikahauskoja muisteja ja kringejä ja juttuja mieleen, mitä mun on pakko jakaa, <tuh> jakaa teille. Siis katsojatkin varmaan Mua, mua, vähän hävettää kertoa tämä, mutta mä kerron kuitenkin. <laughs> <laughs> joo. Eli mä sain mun ekaan skootteri ja sitten mä oon niinku ihan ihan noiden laitteiden kanssa ja sitten Iskä sanoi, että hei, että tässä on tämmönen öljyvalo, että se palaa nytten, että laitetaan tuohon öljyyn silloin, kun mä sain sen skootterin. Sitten mä laitin sen öljyyn ja sitten se palo vieläkin. Niin sitten Iskä sanoi, että no joo, että toi on varmaan nyt silleen, että siellä on sitä öljyä, niin se palaa, niin heti kun se valo sammuu, niin sitten sun pitää muistaa laittaa öljyä. No, se valo oli jotenkin vissiin rikki, että se vaan paloo koko ajan ja sitten mä vaan ajoin sillä niin kauan, että se kone leikkasi kiinni. Sitten iske ei ollut hirveän tyytyväinen ja tälleen sitten mä opin, että vissiin pitäisi pitäis lisätä sitä öljyä. Että en mä ollut oikein tajunnut, Oliko teillä kaksi tahtimapot? En mä muista. Joo, oli. Joo, kun mä ainakin... Jos sulla oli skootteri, niin se oli todennäköisesti sit, niin sit sitä ei tajunnu niin ennen, kun lopetti mopoilu, et vittu, silloin niinku, ei millään hajuvedellä ollut väliä. Sä oot ollut kaksi tahti. Yep. Sun lemu, sun haju on ollut kaksi tahti. Yep. Ihan sama, mitä sä laitat sun kainaloihin tai kaulaan, yep. kaulaas, vittu, sä haiset kaksi tahti yep. Se on ehkä vielä karseimpi, jos on kaksi tahtia ja sitten semmoinen aksa siihen päälle. Niin, siis yep. se, ei oikeasti... se on niin, se on niin teini, teini haju, Kaikkiin Don't do pintu, takkeihin Don't do it. Pintu, takkeihin pintu, takkeihin pintu kaksi tahti bensan tuoksu mm. tai haju. Ja mä muistan, jokainen helvetin kenkäkin, niin mulla oli oikeassa jalassa semmoinen musta läikkä siinä Joo, ja ]ottuvarpan vaihe, kohdalla. Vaihe, vaihe, tapin kohdalta kuluu aina kenkään reikä. Jep. Ja... Eikö nyt meni väärin? Oikealla oli jarru vasemmalla se, vasemmassa kengässä. anteeksi. Joo. Vaihekeppiä meni Sitten mun pitää... Okay, Oliinta. Olin. Joo. Ups. <laughs> mun pitää jakaa toinen tosi, tosi tyhmä juttu. Tässä on nyt kaikki nuoret kuuntelijat, niin tässä on tälle, että Mä oon kokeillut näitä tyhmiä juttuja, niin teidän ei tarvitse kokeilla perässä. Silloin kun mä sain just sen skootterin, mulla oli ollut se ehkä viikon, ja mm. sitten mun pari muutakin kaveri oli saanut ihan uudet skootterit, joissa oikein katteet kiilti, oli niinku mm. ihan uuden karheet. Niin mitä me tyhmät pajanklubit tehtiin? Me jättiin Laajavuoren laskettelurinteen päälle kesällä, ja meidän skootterit, se oli niin jyrkkä, että sinne kulki semmoinen niin autotie, yeah. mutta just ja niin veti skootterit sinne päälle. Yeah. Mitä me tehtiin, niin lähetti laskea skoottereilla ihan todella vaarallista ja tyhmää niistä laskettelurin, että kesällä alas, joka on ihan kuoppainen ja kivinen. Ja sitten <laughs> kaatultiin siellä koko ajan. Ja, ja sitten siinä laivuore, siinä jyrkimmässä kohdassa, missä oli niin kuin ihan hullusti kiveä ja kallio, niin sitten, ja se oli niin, kuin niin jyrkkää, ja se oli nurmikko, joka oli liukasta, että jarrut ei oikeasti niin kuin pelittänyt, niin sitten meidän yhdellä kaverilla lähti just silleen, että se lähti siitä niin siihen alaimäkkeen, sit se vaan jarrua, niin sitten sitä alkoi kuumottaa niin paljon, niin se vaan päästi siitä skootterista irti ja <coughs> <al> <coughs> antoi sen mennä mäkeen alas. Se sitten varmaan sata metriä suoraan semmoisen kalliokiviikkoon ja kaikki ne ei. uuden karheet katseet ja kaikki <coughs> ihan paskaksi. Ei, <coughs> vitsi, siinä ei oli, vitsi. Sillä on siinä ollut, ollut porukat varmaan. Siinä oli varmaan sen jälkeen. Mä, pääsin mä en ajatellut, että olisi tarina noin tyhmä. <coughs> tai mä haluan ekaan, että olette, kun sinne laivuoden päälle, kun menee, niin siellä on semmoinen autotie, joka on semmoinen hiekkatie teille, jotka ette tiedä, niin jos te sitä vetänyt alas, mä eka ajattelin, että sä kerrot siitä, mutta mm. mä mm. nyt ymmärsin, että te olette vetänyt sitä rinnettä. Sitä niin kuin lasku, aurinkorin. Joo, joo, aurinko, ei aurinko rinn... aurinko, vai jo, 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 aurinko aurinko Joo, joo, aurinkorinnettä just. Aurinkorinnettä. Joo, joo, ja se on Kyllä, vielä pahempia. sitten oh, siellä, sit siellä oli, sit oli semmoisia, niin siellä pystyy harrastamaan niin kuin, niinku uh, mountain bikeja niin sitten mm. kesällä. Ei, <laughs> sitte meilläkin yksi kaveri niin veti semmoista pyörähyppyristä skootterilla. Ja vaikka se tuli <laughs> siellä ihan täysiä, niin tuommoinen skootterihan painaa niin kuin ihan sikana. Ja sitten siinä oli silleen, että siinä oli niin kuin se hyppyrin nokka, sitten semmoinen väli, että ei ole mitään, ja sitten niinku alastulo myöhemmin, mm. niin eihän se siitä painavalla skootterilla, vaikka se paino täysiä kaasua, niin päässyt siihen alastuloon ollenkaan, vaan sitten se jyssähti suoraan skootterin pohjaa, siihen vastakumpuun. Ystäväni wow. öö, Pontus Penttilä teki tämmöisen hyvän <laughs> hypyn. Okei. Okay. Mutta sehän no. on nykyään aika sairas laskemaan. Että on. Ekströmi se on, oli ekströmi. Se oli se, että vittu kun mä en päässyt sillä skootterilla <laughs> hypäättöön, niin mun pitää keksiä jotain muuta sairasta. Yeah. Joo, mutta sitten me me käytiin pari kertaa sitten jossain vaiheessa meidän porukoiden tietoisuuteen levistämään yhden kaverin allekin alle, tota, se, että se, sen skootteri oli mennyt ihan uuteen uskoon <losti> siellä, niin sitten meiltä jostain syystä kiellettiin se. Tota. miksi? Perhana vanhemmat, ihan kun ne ei tiedä mistään mitään. <losti> <losti> Ihmet touhua. Joo, Joo, oli se hauskaa, mutta aika tyhmää. Se, toi Joo, on ehkä niinku, nuorena tyhmimpiä juttuja, mitä mä oon varmaan tehnyt. Joo, niitä kyllä. Niitä kyllä riittää, mutta ei mennä nyt niihin sen yep. enempää. Miten koette, jos nyt pitäisi heittää semmoisia muutamia lyhyitä juttuja, että jos vertaatte kesää nyt 24-vuotiaana, 23, eikö saa enää 23? 24. Ei kun niin, mä täytän 25. 20, niin mä täytän tammikuussa 25. kun sä täytät niin aikaisin, niin se on vaikea. Mm. Okei, anteeksi. Me ollaan Sano, niin tano. hyviä ystäviä, en muistanut ikkiä. Me ollaan e. niin vanhoja, niin ei mun tarvi muistaa. enää. No, ei kukaan mieti ikkiä, tai no jotkut miettii, en mä ite kyllä. No kun en mäkään. Mä, mä muistan Iisa ja se riittää mulle. Mä mietin pitkään, kun me oltiin kavereita tyyliä, että me ollaan vaan sama ikäisiä, vaikka sä olit koko ajan vuoden nuorempi. Joo, en mäkään tajunnut, että sä niinku... vanhempi. No kiitos. <laughs> ei, mutta ei voi olla yhdellä vuodella väliä, mutta mm. anyway, me ollaan kaikki 24, eikö? Mm. Kaikki? Yeah. Mä olen 25. Skr, skr. No joo, joo. niin. <laughs> mitä tykkisit No ihan maukas. Ja maukas. Voitteko heittää nopein jotkut Adlibit? Skr, skr. No niin, <laughs> hyvä. <laughs> joo, niin, niin tota, piti kysyä. Nyt kun me ollaan 24, niin mitä te koette, että on sellaisia asioita, mitä te kaipaatte siitä, jos verrataan semmoista kesän aikaa, kesän viettoa mm -hmm. niin mitä oli silloin, kun te olitte jotain 16-17 verrattuna nyt, Et miten se, se kesä eroaa? Se vapaus. Silloin oli se vapaus. Ei, sitä ei silloin tajunnut, että miten paljon sitä vapautta oli, mutta se, että sulla oli joku kesäduuni, ok. Sä käyt siellä neppailemassa sen 6-8 tuntia ja sitten itselläkin oli siihen aikaan kesäduunit aina, että ne alko kuuelta ja loppu kahdelta. Niistä koko päivä aikaa. Se oli se vapaus, sitä mä kaipaan sieltä. Silloin meni ja teki mitä halusi, eikä valitettavasti miettinyt niinku mitään seuraamuksia tai mitään oikeasti silloin. Silloin vaan teki ja meni. Ja niinku. se oli... Se oli jees, sitä mulla on, mulla on vähän eri fiilis. Musta tuntuu, että nyt öö, aikuisena kautta sitten, kun sä sen mopon, niin se vapaus kasvoi niinku just lisää. Että Nytkin, jos mä haluan mennä Helsingin kesällä, niin mä voin mennä. En mä voi nyt tehdä sitä junnaa. Mä olin riippuvainen mun porukoista, että mitä mä voin vähän mm. niin kuin tehdä. Ja kyllä mekin tehtiin kaikki kivoja kesäretkeä. Mutta mä oon nyt vanhempana silleen, että mulla on oikeasti pystyn enemmän vaikuttaa siihen, mitä mä oikeasti haluan tehdä kesällä. Mm. Niin se on mun mielestä siistiä. Mm. Mitä on semmoista eriä muuten? Onko jotain positiivista ollut siellä nuorempana, mitä ei ole enää sun mielestä nyt? No varmaan, mä... että ei just kaverit on aika paljon kesällä töissä, ei ole kaikki niin tota, ei pysty näkemään niin, kuin niin vapaasti niitä ja tälle, että muut kaverit on rajoittuneita, minä Et. en. <laughs> ja, olihan se, kun tota, tuli täysikäiseksi se tuli vaikka autoa tai vaikka jos autoa, niin tuli semmoinen oikeasti vapaus, niin onhan siinä se, että eihän se semmoinen mopoajan vapaus ole mitään verrattuna siihen, mitä nyt on, kun oikeasti mm. voi päättää. Mutta just mäkin fiilän tuota Henan kommenttia vapaudesta, että tietyllä tavalla se vapaus oli just siinä, että kun lähti mm. vaikka yöllä mo ajaa mopolla ja tuli joskus takaisin ja mm. ei miettinyt, mitä seuraavana päivänä mm. tapahtuu, niin silloin ehkä se vapaus siitä, että ei ollut mitään vuokria niin, tai laskuja. Ja niin, muuta. Et ei ollut mitään semmoista niin Mi superisti välttämättä mieltä painevaa tai niinku oli, mut mm. ne oli tavallaan nyt ainakin mietitty tosi pieniä pieni juttuja, ehkä jotain <coughs> draamaa mm. kaveriporukassa, jotain niinku tommosta, mut silleen, että se vapaus, tiedätkö, niinku nyt jos mä lähtisin ajelemaan vaan joku viikonloppu tosi pitkään ja mulla menisi tosi myöhään ja mä tekisin mitä mä haluin, niin sit mulle saattaisi tulla vähän semmoista niinku syyllisyyden tunne tai semmoista vähän niin kuin, että en mä voi tehdä näin, että, Jep. Vähän niin kuin, että jotain jää tekemättä tai joku pitää hoitaa, joku unohtuu tai jotain vastaavaa, niin ainakin semmoista vapautta itsekin on jäänyt niin kuin miettiä jälkeenpäin, mutta jotenkin jännä juttu, että oikeasti toi niin, kuin niin korostaa semmoista ajatusta niin kuin meidän ihmisten ajattelua elämästä, joka on välillä vähän surullista jopa sille, että jos miettii, kun me oltiin junnuja, ja mä ainakin mietin, että kumpa mä olisin aikuinen ja kumpa mä oisin täysikäinen, mä voisin tehdä mitä mä haluan. Porukat ei päättäisi mitä mä teen, mä voisin ite päättää. Ja siinä tilanteessa ei ehkä arvosta tietyllä tavalla tai osannut arvostaa sitä vapautta. Ja nyt haikailee niin mm. tietyllä tavalla sitä. Ja nyt kun on tässä, niin just katsoa sen menneisyyteen menneisyydessä katto tulevaisuuteen. Mm. Et on monesti kyllä niin kuin elämässä ainakin itseä ja varmasti moni muukin niin siinä tilanteessa. Että vähän niin kuin aina siinä omassa tilanteessa, joka on sillä hetkellä, ne niin kaipaa jotain, mitä ei siinä tilanteessa oo. Ei osaa But, elää niin, hetkessä oikein. Niin, että siinä on kyllä niinku varmasti niin kuin meillä kaikilla. Enkä mäkään sano, että siis mä liikaa haikailen jonnekin muualle, mutta silleen, että jos miettii, niin me puhutaan nyt niin kultaisista ajoista, mm. mutta silloin me toisaalta halutti olla tässä. Mm. Et niin mulla, sojan... mulla on ainakin itsellä silleen, että mulla on ollut aina ihan Hyvä olla just siinä vaiheessa, missä mä oon tavallaan, että hmm. mulla ei ollut hirveitä odotusta, että vitsi, kun mä saan 15, niin äkkiä pitää saada kortti tai että kun mä hmm. oon 18, niin heti pääsee baariin ja, ja autolla tai tällä. Mä oon ollut kyllä aina, aina tyytyväinen just siihen, minkä ikäinen mä oon ollut. Hmm. Tai sille, että, se on hyvä. Se on oikeesti niin tosi ollut, terve asia niin. kyllä. Ja täytyy tarkentaa, että en siis tarkoita, tarkoittanut, että en ole ollut tyytyväinen, vaan ehkä se, että välillä tulee ajatus hmm. ees, niin kuin pieni hmm. ajatus, vaan tiedätkö, on siellä hmm. mopolla jossakin ja miettii vaan, että ah, että kun olisi aikuinen ja sitten olisi mm. nyt vapauksia. Et ei silleen, että on koko ajan vittu, elämä on paskaa ja haluaa olla jossain muualla, mm. mutta silleen niin kuin ajatuksia, mm. niin se on vain just jännä, että niin kuin mennyt ristiin. Mulla on varmaan ja... sen takia just, että äiti on semmoinen kunnon kukkahattitäti, niin sitten se on laittanut hullusti rajoja, mutta sitten iskä on just semmoinen hullun chilli, niin sitten kun mun porukat on eronnut, niin sitten jos mä halusin niitä vapauksia, mitä mä öö, semmoinen nuori haluaa, niin sitten mä menin vaan iskellua, koska siellä oli niitä vapauksia. Joo. Niin varmaan siitä johtuu, että mä en silleen kaivannut sitä täysikäisyyttä niin paljon. Joo. No tota, odotanko tähän loppuun, että Semmonen lyhyt paketlist kaikilta, että viisi asiaa, mitkä haluat tehdä tänä kesänä. Se oli hyvä. Ei edes lukenut muistiin Nice. Big Brain time. No, mulle tulee ainakin ekan mieleen, mä haluan tehdä kymmenestä metristä ö, Tampereen maa uimalassa kartsan, eli tämmöisen lehmähyppyyn. Se on, jep, se on tosi hyviä. Se oli mun paketlistillä jo viime kesänä, mutta mä olin liian pussy boy. enkä uskaltanut tehdä sitä. Can't blame. Niin, ja mä en ole edes vielä seiska puolesta tehnyt, ja vitosestakin ne menee välillä vähän, miten sattuu, ja vitosestakin se sattuu, jos sen feilaa. Niin mä en tiedä uskallanko mä tehdä, mutta se on silti mun paketlistillä. Mm. Ja se on mun isoin, isoimpana paketlistillä. Se oli jo viime kesänä, mutta Viisi. Mm. <coughs> no toi oli eka, heittäkää mm. te jotain. Ei, mutta heitä, kaikki, kaikki. viisi. Ai kerrallaan. Joo, joo. Niin, niin siitä vaan anna palaa. Oh my teen. god, no vitsi. Toinen, laskuvarjo öö, tai bentsi, hyppy, jompikumpi. Okei. Okay ihan sama, sama kumpi, en ole kumpaakaan tehnyt, niin ne pitäisi musta tuntuu, että se bensihyppy on vähän iisimpi, niin siitä voisi ehkä aloittaa. Öö, sitten mä haluan tehdä roadtripin taas johonkin jonkun kanssa. Jos te ette lähde mun työ roadtripille, niin <coughs> <coughs> mä <tos> <etkö Sä> lähde <coughs> meidän vapaa-ajan roadtripille? <coughs> mä haluan tehdä molemmat roadtripit ja, <coughs> ja <coughs> sitten, mitä mun paketlistissä, tehdä hullun kesäisiä videoita. No, ja sitten vielä yksi vielä yksi vitsi, mitä mä keksin. Öö, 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 en mä keksi mitään. Mitä se loma? Niin, mä loma, heitä... pitää lomaa. Mm. <laughs> <se on> <laughs> siihen, auta. se tuntuu. Sulla ei tuu se ees bucket listille, mutta... Äijällä vaan se loma vaan menen. <laughs> <Lep>. <laughs> Joo, loma. <laughs> Joo. Mitäs Mitä sulla on? Öö, munkin pitää ottaa sormet käyttöön. Äh, öö, Tässä mulla olisi. Mä haluan kuvata enemmän. Ja mä en halua kuvata niinku työmielessä enemmän, vaan semmoisia muistoja hetkistä, kun on vapaa-ajalla niinku tai mm. jotain, mitä on tullut tehtyä paljon aikaisemmin, mutta nyt ei niin paljon. Kuvata ja. enemmän, olla myös samalla läsnä hetkissä, mutta sillä niinku taltioida enemmän hetkiä. Mm. Mm. Pitää se loma oikeasti, oli se minkä mittuinen tahansa, niin oikeasti full-on loma. Äh, haluan käydä ulkomailla. Se on luultavasti se Hollanti. Ei ole vielä varattu, mutta luultavasti se. Siinä mm. on kolme. Hmm. No tuleeko Henalla jotain jo mieleen? Älä keskeytä, kun nämä listat menee ihan sekaisin. Kun... Joo. ei mitään, ei uh, no se ainakin, että haluaisin niin enemmän tarkemmin miettiä, Omassa päässä sitä, että mitä haluu syksyltä ja semmoiselta sit, kun alkaa se tavallaan tietynlainen erilainen arki sitten sen kesän jälkeen, että mitä, niin miettii tarkemmin mitä haluu ja vähän semmoista niin priorisointia. Lähinnä ehkä siitä ajankäytöstä, että kuinka paljon käyttää aikaa mm. töihin, miten sitä käyttää, miten viettää vapaa-aikaa. Ja, ja näin. Siinä on neljä. Mm. No nyt täytyy heittää viidentenä. Haluaisin jonkun semmoisen roadripin tai vastaavan matkan, missä jotenkin olisi panostaisi siihen, että olisi super läsnä. Mm. Tarkoittaa vaikka sitä, kun mä ehdotin meille, että mentäs roadripille, ei työ roadripille veetu, ei ei, vaan vapaa roadripille, jossa esimerkiksi vaikka tekisi sille, että ihan sama kuinka kauan olisi, niin tarkoituksellisesti olisi vähemmän puhelimella. Ja tavallaan, mm. että tulis joku semmoinen reissu joko teidän kanssa tai Riikan kanssa tai jollain muulla porukalla kumminkin, niin semmoinen niin hyvässä porukassa reissu, jossa vähän niin kuin sais paljon kerättyä hetkiä, nautittua hetkiä, missä olisi oikeasti täysin läsnä. Niitä mm. auringonlaskun katsomisia, joku ihan ekstempore, Jäähänkö tähän yöksi teltta tässä mukaan? Nää, tiedätkö, semmoista niin kuin jotenkin ekstempora ja huoletonta? Vähän ehkä jopa semmoista juttua sieltä nuoruudesta, mitä just sanoin, että haikailen niin kuin tähän Se olisi varmaan semmoinen viides. Joo. Hyviä, hyviä juttuja. Öö. No, mulla on ekana se, mä haluan golfata mahdollisimman paljon. Mä haluan olla hetkessä enemmän silleen, että vähemmän puhelinta, vähemmän mitään ruutuja mä haluan pitää se oikeen lomaan silleen, ja sille, että se tuntuu oikeasti mulla, että mä aina sait sen loma. Tulee monesti se, että pitää lomaa ja tuntuu, että no en mä kyllä voi nyt oikein lomaa ja pitäisi tehdä kaikkea. Mä haluan pitää lomaa ja oikeasti olla lomalla. Ja mm, olla paljon kavereiden, kavereiden, kanssa ja liikkua paljon. Simppelit jutut ja niistä koittaa pitää kiinni. Tuleeko miele vielä mieleen mitään muuta teillä? Ei, aika tyhjentävä vastaus. Mm. Mm. Tuli kyllä nyt hyvä kesäinen fiilis, vaikka ulkona sataa ja varmaan nyt kylmä, mutta saatiin vähän kesäfiilistä. Tämä oli kyllä Jep. Hyvä, hyvä tämmönen rennompi jakso. Toivottavasti kuuntelijallekin tuli kesäfiilistä. Käykää ottamassa meidän Insta- ja YouTube-haltuun tai mistä ikinä kuuntelette mm. podcasti haltuun. Niin niin nähdään varmaan toivottavasti seuraavien jaksojen parissa. Kyllä. Yes. Ehkä vähän astetta kesäisimmissä meningeissä. Niin. Pitää muuten joku kerta joko siellä teltassa tai jossakin niin super semmonen kesäinen, tuli joku Auringonlasku-podcasti. Joo. Pitää Joo. oikeasti duunata. Let's yes. go. Kesää go! Kesää kohti. Kesää kohti. Kiitos kaikille. Me tästä lähdetään. Nauttikaa päivästä tai illasta tai yöstä. Yes. Hei hei! Sheesh. Hey, hey. <laughs>